aivan Suomen räntäsateeseen. Vai mitä siellä nyt sitten taivataalaas tuleekin? Floskaa kuulemma riittää. Me sitä vastoin olemme täällä Las Palmasissa aloittamassa tätä uuden vuoden juhlintaa ja päätimme, että emme mene tänään ravintolan syömään, koska ravintolassa yleensä tähän aikaan saa aika huonoa ruokaa. Niinpä päädyimme tekemään kaiken itse. Päättelimme aloittaa sen niinku ruoalla sinisimpukoita siinä mielessä merkityksellinen ruoka, että olen saanut yhden työpaikan tällä reseptillä, jonka olen tänään tehnyt täällä näin. Tämä on meidän alkuruokana tänään ja sitten jatkamme tässä illan mittaan ja odottelemme, että Las Palmasissa alkaa mahtava ilotulitus, jota voimme seurata tästä omalta parvekkeelta. Tällaista valkoviinistä, joka jäi viime vuodesta mieleen. Joo, kaunis sininen pullo ja loistava valkoviini. Sitä näiden simpukoiden kanssa tässä sitten nautiskelemme. Meillä on muuten myöskin täällä vähän valoja tuikkuja. Täällä on niinku kaunis suomalaisesta tuohesta tehty tämmönen kynttilälihty. Se tuo vähän suomalaisuutta tähän tilaisuuteen. Terveisiä sinne ja nähdään tässä illalla. No niin, ilta on edennyt siihen pisteeseen, että alkuruoat on syöty. Nyt vähän nautiskelemme hyvää Raimatin punaviiniä ja meillä on täällä mukana näppärä laite, nimittäin iPad ja siinä loistava ohjelma Spotify. Nyt meillä on täällä kaiken maailman musiikit kuunneltavissa ja parhaillaankin tuolla 3 tenoria soittaa ja laulaa hienoja biisejä ja me nautimme illasta ja odottelemme edelleenkin sitä mahtavaa ilotulitusta, joka täällä sitten tulee. No niin, siirrymme pääruokaan ja tässä on perinteinen kanarialainen juustotasku. Se on vähän niinku samantyyppinen kuin tuommoinen Sveitsin leike, mutta siinä on niin kuin kanarialaista juustoa sisällä ja liha on tietysti kanarialaista porsasta. Siinä vähän salattia, rukolaa ja loistava kastike ja parmesan. Ja tämä on sitten meidän uuden vuoden aaton pääruoka. Quanto è bello, spira tanta sentimento.